tänään lukuvuorossa Riivattu kirkon mies. Minut ohjasi ullakko kammioon vakava ilmeinen, älykkäältä vaikuttava mies, jolla oli komeilematon asu ja teräksen harmaa parta, ja joka puhutteli minua seuraavasti. Niin aivan, hän asui ja eli täällä, mutta neuvon kuitenkin, että ette tee mitään. Uteliaisuutenne tekee teistä vastuuttoman. Emme milloinkaan käy täällä öiseen aikaan, ja ainoastaan hänen testamenttinsa velvoituksesta pidämme huoneen tällaisena. Tiedätte hänen tekonsa. Se kammoksuttava yhteisö otti viime kädessä kaiken hoitaakseen, emmekä me tiedä, minne hänet on haudattu. Sen paremmin laki kuin mikään muukaan ei pystynyt löytämään yhteisöä. Toivon, että te viivyt täällä pimeän tultua. Lisäksi pyydän hartaasti, että annatte tuon pöydällä olevan esineen, tuon, joka näyttää tulitikkurasialta, olla paikallaan. Emme tiedä, mikä se on, mutta epäilemme, että se liittyy jollakin lailla hänen tekemisiinsä. Emme mielellämme edes katsele sitä kovin pitkään. Sen jälkeen mies jätti minut yksikseni ullakkokammioon. Se oli sangen likainen ja pölyn vallassa ja vain alkeellisesti kalustettu, mutta siellä vallitsi silti järjestys, joka osoitti, ettei se ollut missään nimessä slummiasukkaan asuinpaikka. Hyllyt olivat täynnänsä teologisia sekä klassisia teoksia, ja lisäksi siellä oli erillinen hyllykkö magiaa käsitteleville kirjoille. Paracelsusin, Albertus Magnusin, Tristemiusin, Hermes Trismegistosin, Borellusin kirjoituksia sekä eräitä painettuina niin oudoin aakkosin, että en kyennyt tulkitsemaan niiden teosten nimiä. Huonekalut olivat erittäin arkisia. Seinässä oli ovi, mutta se johti vain komeroon. Ainoa huoneesta jonnekin johtava tie näytti olevan lattiassa oleva aukko, josta laskeutuivat karkeatekoiset, jyrkät portaat. Ikkunalasit koostuivat pienistä pyöreistä häränsilmäkuvioista, ja katon tummuneet tammiparret vihjasivat äärettömän korkeaan ikään. Tämä talo periytyi selvästikin vanhasta maailmasta. Minusta tuntui, kuin tietäisin missä olin, mutta en oikein jaksa muistaa, mitä silloin ymmärsin. Missään nimessä kaupunki ei ollut Lontoo. Sain vaikutelman pienestä merenrantakylästä. Pöydällä oleva pieni esine kiehtoi minua määrättömästi. Tuntui, kuin oivaltaisin, mitä sillä tehtiin, koska otin esiin paristolampun, tai siltä näyttävän, taskustani, ja kokeilin hermostuneena, miten se toimi. Valo ei ollut valkoiseen vivahtava, vaan sinipunertava, eikä se vaikuttanut niinkään normaalilta valolta, vaan jonkinlaiselta radioaktiiviselta sädettäjältä. Muistan, että en pitänytkään sitä tavallisena taskulamppuna. En millään muotoa, vaan minulla oli tavallinen taskulamppu toisessa taskussani. Pimeä teki tuloaan. Ikivanhat talonkatot ja savupiiput näyttivät hyvin omalaatuisilta nähtyinä pyöreäkuvioisten ikkunaruutujen läpi. Viimein kokosin rohkeuteni ja panin pienen esineen nojalleen kirjaa vasten. Sitten käänsin sinipunervan valon sitä kohti. Nyt valo vaikutti pikemminkin pienten sinipunaisten hiukkasten valamalta sateelta tai rakeilta kuin yhtäjaksoiselta säteeltä. Kun hiukkaset kohtasivat heijastavan pinnan oudon esineen keskiössä,
ne näyttivät tuottavan rasahtelevaa hälyääntä, samanlaista kuin syntyy tyhjiö putkessa, jonka läpi kipinät ohjataan. Tumma lasitettu pinta loi vaalean punertavaa hehkua, ja keskiöön alkoi muotoutua himmeärajainen valkoinen hahmo. Silloin havaitsin, että en ollut huoneessa yksin, ja panin sädettimen takaisin taskuuni. Vastatullut ei kuitenkaan puhua pukahtanut. En myöskään kuullut minkäänlaisia ääniä heti seuraavien hetkien kuluessa. Kaikki oli kuin varjojen pantomiimia, ikään kuin nähtynä hyvin, hyvin etäältä, jonkinlaisen haittaavan usvan lävitse. Vaikka toisaalta vastatullut, samoin kuin häntä seuraavat tulijat, häälyivät aivan lähellä ja suuren kokoisina, aivan kuin olisivat sekä lähellä että kaukana, kuin jollakin luonnottomalla geometrialla määritettyinä. Vastatullut oli laiha, tumma mies, keskipituinen ja verhoutunut anglikaanisen kirkon pappismiehen kaapuun. Hän oli arviolta iältään noin 30. Posket olivat painuneet, iho oliivin tummaan vivahtava, piirteet jokseenkin komeat, joskin otsa oli luonnottoman korkea. Hänen tummat hiuksensa olivat tyylikkäästi leikatut ja siististi harjatut. Ja hän oli sileäleukainen, mutta poskien sävy viittasi voimakkaaseen parran kasvuun. Hänellä oli kehyksettömät, teräskaariset silmälasit. Hän oli ruumiin rakenteeltaan ja kasvojensa alaosan puolesta samaa maata kuin kaikki kohtaamani kirkon miehet, mutta hänellä oli huomattavasti korkeampi otsa, ja hän oli tummempi ja muita älykkäämmän näköinen. Samalla hän teki myös jokseenkin salavihkaisesti pahan tai ilkeän vaikutelman. Juuri tällä hetkellä hän oli nimittäin sytyttänyt heikosti valoa luovan öljylampun. Hän vaikutti hermostuneelta, ja ennen kuin tajusinkaan, hän viskasi kaikki maagiset kirjansa huoneen ikkunaseinän puolella olevaan avotakkaan. Seinä nojasi sillä puolella jyrkästi vinoon. Jotain olet aiemmin havainnut. Liekit tarttuivat niteisiin ahnaasti, leiskuivat omituisin värein ja työnsivät sisuksistaan sanoin kuvaamattoman kammottavia hajuja, kun oudoin hieroglyfein täytetyt sivut ja madon syömät sidokset joutuivat antautumaan tuhoavalle elementille. Yhtäkkiä huoneessa oli muitakin, vakavia miehiä pappisasuissa, ja yhdellä yllään piispan vitjat sekä polvipituiset housut. Vaikka en voinut kuulla mitään, pystyin kuitenkin näkemään, että he olivat langettamassa jotakin sangen tärkeää päätöstä ensin saapuneen osalle. He tuntuivat vihaavan ja pelkäävän tätä tasaveroisesti, ja mies puolestaan reagoi toisiin samanlaisin tuntein. Hänen kasvonsa kuroutuivat julmaan ilmeeseen, ja minä saatoin nähdä hänen oikean kätensä vapisevan, kun hän yritti tukeutua tuolin selkänojaan. Piispa osoitti tyhjää maljakkoa ja takkaa, jonka liekit olivat tyyntyneet ja häipyneet hiiltyneen ja piirteettömän kasan sekaan. Ja hänet näytti vallanneen jokin hyvin erikoislaatuinen iljetyksen tuntu. Sitten ensiksi tullut hymyili kuivakkaasti ja ojensi vasenta kättään kohti pöydällä olevaa pientä esinettä. Silloin jokainen näytti säikähtävän. Kirkon miesten jono lähti siirtymään alas jyrkkiä askelmia, alas lattian aukosta, kääntyillen taakseen ja tehden uhkaavia eleitä mennessään. Piispa poistui jonon viimeisenä. Ensiksi tullut meni nyt kammion sisäseinämän puoleiselle kaapille ja otti sieltä köysikiepin. Hän kapusi tuolille, kiinnitti köyden toisen pään katon
tummuneessa tammipalkissa olevaan koukkuun ja ryhtyi solmimaan silmukkaa köyden toiseen päähän. Kun käsitin, että hän aikoi hirttäytyä, astuin edemmäksi, estääkseni taikka pelastaakseni hänet. Hän huomasi minut ja keskeytti valmistelunsa, katsellen minua kasvoillaan voitonriemuinen ilme, joka hämmensi ja huolestutti minua. Hän astui verkkaisesti tuolilta alas ja lähti liukumaan kohti tummilla, kapeahuulisilla kasvoillaan ehdottoman susimaiseksi tulkittava Virne. Tunsin olevani jonkinlaisessa kuolemanvaarassa ja vetäisin esille omituisen sädettimen sillä puolustautuakseni. En käsitä, miksi ajattelin sen auttavan minua. Suuntasin sen suoraan miehen naamaan ja näin ankeiden piirteiden hehkuvan ensin sinipunaisessa, sitten vaaleanpunaisessa valossa. Hänen susimaista hurmosta ilmaiseva virneensä alkoi väistyä aidon pelon tieltä, joka ei siltikään täysin vienyt pois hurmioitunutta piirrettä. Mies pysähtyi niille sijoilleen, rupesi sitten viuhtomaan rajusti käsivarsillaan ja perääntyi horjahdellen. Huomasin hänen olevan menossa kohti lattian aukinaista porraskuilua ja koetin huutaa varoitukseksi, mutta hän ei kuullut ääntäni. Seuraavassa hetkessä hän kallistui kohden aukkoa ja hävisi näkyvistäni. Havaitsin hankalaksi astua lähemmäksi lattia-aukkoa, mutta kun pääsin sen vierelle, en nähnyt alhaalla permannolla murskautunutta ruumista. Sen sijaan kuului kolinaa, kun joukko ihmisiä kaposi ylös lyhdyt käsissä, sillä aavemainen äänettömyyden taika oli särkynyt, joten saatoin jälleen kuulla ääniä ja nähdä hahmot normaaliin tapaan kolmiulotteisina. Jokin oli ilmeisesti vetänyt ihmisjoukon tähän paikkaan. Oliko kuulunut jokin häly, jota en ollut kuullut? Kohta kaksi joukon kärjessä tulevaa yksinkertaista kyläläistä arvatenkin huomasi minut, ja miehet seisahtuivat kuin halvautuneina. Toinen heistä kiljaisi kovaa ja kaikuvasti. Sekö se on taasko? Sitten kaikki kääntyivät ja karkasivat kuumeisella kiireellä. Kaikki, yhtä lukuun ottamatta. Kun joukko oli häipynyt, näin, että edessäni oli sama vakava ilmeinen partaniekka, joka oli opastanut minut tänne. Hän, yksin lyhtyineen. Hän tuijotti minua raskaasti hengittäen ja hyvin kiinnostuneena, ei kuitenkaan pelkoa osoittaen. Sitten hän lähti nousemaan portaita luokseni ullakolle. Hän sanoi, että siis antanut sen olla. Valitan syvästi. Tiedän, mitä tapahtui. Se on tapahtunut kerran aiemminkin, mutta silloinen mies pelästyi pahasti ja ampui itsensä. Teidän ei olisi pitänyt panna häntä palaamaan takaisin. Tiedätte, mitä hän tahtoo. Teidän ei kuitenkaan pidä säikähtää sen edellisen miehen tavoin. Jotakin erittäin outoa ja kammottavaa on teille tapahtunut. Mutta se ei ennättänyt satuttaa mieltäne, eikä persoonaani. Jos pysytte rauhallisina ja hyväksytte sen, että teidän on pakko hoitaa erinäisiä uudelleenjärjestelyjä elämänne suhteen, pystytte vielä hyvinkin nauttimaan maailmasta ja oppineisuutenne hedelmistä. Täällä ette kuitenkaan voi asua, enkä usko teidän tahtovan palata Lontooseenkaan. Suosittelisin Amerikkaa. Teidän ei pidä kokeilla enempää tuon vehkeen kanssa. Mikään ei ole ennalleen palautettavissa. Asiat kääntyisivät vain pahemmalle tolalle, jos yritätte manata esiin jotakin, mitä hyvänsä. Ette ole niin pahasti tolkuistanne kuin voisitte olla. Mutta teidän täytyy lähteä täältä välittömästi ja pysyä pois. Saatte kiittää taivasta, ettei se edennyt pidemmälle. Varustan teitä tiedoilla niin selväsanaisesti kuin osaan. Teidän ulkoisessa olemuksessanne on tapahtunut tietty muutos. Hän aiheuttaa sen joka kerran.
uudessa maassa voisitte kuitenkin tottua siihen. Huoneen tuossa päässä on peili ja nyt vien teidät sen eteen. Te järkytytte, vaikka ette mitään vastenmielistä näekään. Minä vapisin jo kuoleman pelosta, joten parrakkaan miehen täytyi oikein pidellä minua jaloillani, kun hän talutti minut kammion poikki, peilin luokse, himmeävaloinen lamppu vapaassa kädessään. Se, joka tätä ennen oli seissyt pöydällä, ei siis se hänen mukanaan tuomansa vielä himmeävaloisempi lyhty. Tämän minä näin peililasista. Laihan, keskipituisen, tumman puhuvan miehen, sonnustautuneena, anglikaanisen kirkonmiehen kaapuun, noin 30-vuotiaan, jolla oli teräs, kaariset, sangattomat silmälasit nenällään, luonnottoman korkean, oliiviin vivahtavan otsan alapuolella. Siinä oli se sama, äänetön, ensiksi tullut mies, joka oli polttanut kirjansa. Koko loppuikäni minä olisin ulkoiselta hahmoltani tuo mies. Sen pituinen se.